Hei, Siberia Movies täällä. Ja tää on mun ensimmäinen vlogi ja... niin, mitäs tänään on tapahtunut? Mä heräsin tänään ja sit mä lähdin kouluun, mennessä myöhästyy. Mut onks tässä autozoom? Onko? Tarkennus. Joo. Niin. Myöhästyi mennessä, mutta en mä sit myöhästynyt kummiskaan. Sitten meillä oli matikkaa, biologiaa, teknistä ja sit oli liikuntaa. Ja meillä oli liikunnassa kasikkolenkki, mikä on 3,4 kilsaa pitkä. Ja mä joudun uusimaan sen, kun en päästä sitä läpi. Ja sit mä kävin kaupassa, sit mä tulin kotiin, mä olin koneella. Sitten Mikko, mun kaveri, niin se tuli meille. Me käytiin kaupassa. Ja meillä olisi huolessa sellaiset aatteet, että me mennään Tivoliin. Ja niin maksetaan se 10 lipun sarilippupaketti, se maksaa 30 maksaa puoliksi. Eli 5 lippua molemmille. Ja me mennään, siellä on tullut uusi laite, me mennään ainakin siihen. Ja sit sen jälkeen olisi tarkoitus mennä yhteen ravintolaan syömään. Ja sit pitäisi ehkä tehdä joku video tänne Siberia Moviesille, en mä tiedä vielä mitä, mut kumminkin sellaista ideana. Ja sit mä oon nyt yksin kotona, mun isä on lähtenyt jonnekin reissuja. Mä nyt tulin yksin tänne, mut mä menen yöksi mun äidille nukkumaan. Ja niin, mä ostin kaupasta, tänään jääteetä. Ja Mikko osti ja sit niin. Tässä sitten jääteetä on tossa noin pirkkaa. Ja sit mä ostin 2 pätkistä. Ja mä lopetan tän vlogin tähän nyt. Sanokaa jos te haluatte lisää vlogia ja mä pistän uutta videoa tänään tai huomenna. Moro!